aikaisemmin olen ollut työssä paitsi tuolla käytännön terveydenhuollossa, terveyskeskuksessa ja sairaaloissa, niin myöskin työterveyslaitoksella kahteen otteeseen. Ja sitten kaikkein pisimpään tässä sisäilma-alan tutkimuksessa kansanterveyslaitoksen eli nykyisen terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen palveluksessa parikymmentä vuotta. Sisäilma-asioissa kaikkein tärkein suomalainen sisäilmaongelma on ilmanvaihdon riittämättömyys. Se on ylivoimaisesti tärkein. Se on 80% kouluista ja päiväkodeista ja suomalaisista asunnoista. Mutta toiseksi tärkein asia on ollut tämä kosteusvaurio-juttu. Ja missä on vettä, niin siellä on myöskin mikrobeja. Ja sitten missä on kosteutta ja mikrobeja, niin sinne tulee omin jaloin käveleviä otuksia. Uskokaa tai älkää, niin suomalaisessa rakennuksessa on navettaympäristöön kuuluvia varastopunkkeja. Siellä on hyönteisiä, torakoita, sokeritoukkia, jopa sairaalarakennuksissa tämmöisiä omin jaloin käveleviä otuksia. Rakennuspölyä, radon, kaasua, asbestikuituja, muita kuituja. Eli meillä on niin kuin kokonainen keitos sekä mikrobiologiaa, organista pölyä että sitten kemiallisia altisteita, missä meidän lapset ja nuoret opiskelevat ja työtä tehdään. Ja tosiaan 500 000 kansalaista arvioidaan altistuvan koulu, päiväkoti ja muussa julkisessa rakentamisessa. Siellä on sitten myöskin varuskunnat, siellä on yliopistot ja monenlaiset muut oppilaitokset kuin koulut ja keskiasteen oppilaitokset on itse asiassa pahimmassa kunnossa kuin peruskoulut. Ja mikä valitettavinta, myöskin meidän sairaalarakennuksemme ovat huonossa kunnossa. 15% sairaalarakennuksista odottaa kiireellistä korjaamista tai on jopa purkukuntoisia kuin tämä Helsingin lastensairaala. Ja nyt ilmoittautui jonoon sitten 4 muuta yliopistollista keskussairaalaa, jossa lastentautiklinikka on sellaisessa kunnossa, että siellä henkilökunta sairastuu ja lapsetkin ovat vaarassa. Ja nyt siis todellakin terveydensuojelulaki, joka sitten koskee kansalaista, koululaista, päiväkotilasta ja vanhusta laitoksessa ja potilasta sairaalassa, niin siellä puhutaan nimenomaan tämän riskin tunnistamisesta ja siihen puuttumisesta. Ei ole mitään järkeä jäädä odottamaan sitä pysyvää sairastumista, vaan tunnistetaan riski, poistetaan se, koska se on kaikkein järkevintä ja halvinta. No, valvontaviranomaisia on koko legio ja ne sitten toimivat eri kunnissa ja eri alueilla vaihtelevalla tehokkuudella. Terveystarkastajille on pitkät jonot. Jos sinne asukas omasta asunnostaan tekee tämmöisen haittailmoituksen tai koululta otetaan yhteyttä, niin siinä menee semmoinen 8-9 kuukautta helposti, että sinne kukaan edes tulee käymään aistiparasta arviointia tekemään. No, tänään ehkä tämän esityksen tärkein kalvo. Eli tässä nyt kerrotaan siitä, että kuka sairastuu, siis kuinka moni sairastuu ja mihin sairastetaan, jos meillä on ongelmallinen huonetila. Jos katsotte tätä kolmion alinta osaa, siellä lukee ärsytys ja yleisoireet, infektioiden yleistyminen, poissaolot ja työtehon lasku. Tämä koskee tämä alin osa tätä pyramidia, niin suurinta joukkoa ihmisistä. Jos me panemme 1000 ihmistä töihin tämmöiseen epäterveelliseen taloon, niin 60-70% kokee jonkinlaista haittaa siitä. No, jos ei mitään tehdä, niin sitten joku tästä porukasta alkaa jo oireilla vaikeammin, eli siirrytään tuon keskivaiheeseen. Siellä on kroonisia oireita. Tässä vaiheessa osa jo jää sitten pysyvästi sairaaksi. Heille jää herkkyys reagoida muualla. Vaikka heidän olonsa tilapäisesti kohentuu, niin heillä on tämä ympäristöherkkyys sitten reagoida muille ärsykkeille muissa tiloissa. Ja sekin jo tekee elämän aika vaikeaksi. Ja sitten tuolla ylhäällä on sitten tuo pieni porukka, eli onneksi vain osa sairastuu vakavasti, mutta sekin on harmillista, koska kaikki nämä periaatteessa voitaisiin estää. Ja pois altistumisesta, tavalla tai toisella, joko siirtyy väistötiloihin, parakeihin, tai sitten näissä tapauksissa, jotka eivät ole hälyttävän vakavia, niin sitten voidaan ajatella tämmöistä ilmanpuhdistetta myöskin. Kaikkein pahimmista tiloista on lähdettävä yksinkertaisesti pois. Mutta kaikkein tärkein on tässä tämä nopea toiminta. Nyt tarvitaan nopean toiminnan joukkoja, jotka ymmärtävät sisäilman laatua mitata ja terveyttä mitata. Ja tällä tavoin saatetaan jo suuria säästöjä aikaiseksi näille köyhille kunnille. Tietysti sitten ministeriöt tässä työskentelevät kuumeisesti erityisesti ympäristöministeriö ja hometalkoot.
ja on erilaista rakennusterveysasiantuntijakoulutusta, korjaamisen kouluttamista, terveysriskien arviointia ja niin edelleen. Ja kaikkeen pitäisi olla riittävä koulutus ja sertifiointi, ettei tehdä sitten vääriä asioita. Ja esimerkiksi tämmöinen keskustelun alla oleva asia on tiivistyskorjaus. Eli sitä homeista rakennetta ei yritettäkään sieltä poistaa, vaan tiivistetään ja koteloidaan ja katseloidaan ja sinne se jää. Ja sitten ihmetellään, kun oireilu jatkuu. Ja tästäkin on hyvin niukasti, kummallista kyllä, terveystutkimusta olemassa näistä erilaisista korjausmenetelmistä. Tiedetään, että kun korjataan perusteellisesti, se onnistuu ja oireet katoavat, mutta tästä tiivistämiskorjauksesta ainakin minulla on huonoja kokemuksia. Ja kun tehdään jotakin, tehdään sitten niin, että myös terveyttä seurataan ennen toimenpidettä ja sen jälkeen, jotta saadaan se tulos, kustannus, hyöty ja vaikuttavuus esille, onko siinä tehdyssä toimenpiteessä olla oikealla jäljellä, tehtiinkö tarpeeksi ja riittävästi. Ja tähän on olemassa validoituja lomakkeita. Kaikkein nopein ja halvin mittari on se terveyden mittaaminen ennen ja jälkeen, jolla saadaan se hyöty esille. Ja tällaisena pika-apuna tosiaan niin kunnissa käytetään näitä erilaisia ilmanpuhdistimia, väestötiloihin siirtymisiä ja sitten ne, jotka ovat kaikkein vakavimmin jo herkistyneet ja oireilleet, niin ne eivät sitten pysty tämänkään toimenpiteen jälkeen ehkä sieltä olemaan. Heidän elämänsä pitää järjestää sitten toiselta tavalla. Riittävää ilmanvaihtoa ei saa unohtaa, eli se ilman putsarikin putsaa sitä ilmaa, mitä siellä on käytettävissä. Jos ilma ei vaihdu, niin se tietysti se asia pitää hoitaa myöskin kuntoon. Mutta joka tapauksessa meillä on iso ongelma ja monenlaisia ratkaisuja niiden yhdistelmiä varmasti tarvitaan. Mutta aina kun sanotaan, että ei tiedetä, niin siinä kohtaa minua alkaa hermostuttaa, koska tietoa on aivan valtavasti. Sen lukeminen ja omaksuminen ja soveltaminen on se, mikä on ongelma. Ja tietenkään terveyteen liittyviä asioita ei tarvitse kaikkia mekanismia tuntia, jotta voimme ryhtyä ennaltaehkäiseviin toimintiin. Ja mikä sitten selittää tämän homeoireisen potilaan sairastumisen sitten kemikaali- ja hajusteyliherkkyyteen? Siitäkin asiasta on jonkun verran tutkimuksia olemassa. Ihan kaikkia aukkopaikkoja ei ole vielä täytetty, mutta osan asiasta selittää tosiaan se, että sitä mikrobiongelmaa on yritetty ratkaista ruiskuttamalla sinne pinnoille erilaisia kemiallisia aineita, jotka voivat ihmisille olla allergisoivia tai toksisia tai aiheuttaa keuhkovauriota ja muuta kummallista. Jos se tutkiva lääkäri ei tiedä sitä aineesta mitään, ei kerrota, että tämmöisiä aineita on käytetty, niin on hyvin vaikea sitä potilastakin sitten tutkia. On kyllä sekä suomalaisista että ulkomaisista tutkimuksista osoitettavissa, että tämmöisten kosteusvaurion mikrobien altistus on lapselle paljon paljon haitallisempaa kuin passiivitupakan savun hengittäminen. Se ei yllä sille riskitasolle kuin sen henkilön oma tupakointi on, mutta se on siinä passiivitupakoinnin ja tupakansavun hengittämisen välimaastossa. Meillä on useita tutkimuksia sekä Työterveyslaitokselta että Kansanterveyslaitokselta, jotka osoittavat, että lapsen astmaan sairastumisen riski on nelinkertainen, jos hän on tämmöisessä kosteusvaurion mikrobin altistumisessa. Ja nyt viimeisin eduskunnan tarkastusvaliokunnalle annettu raportti arvioi, että esimerkiksi koulurakennusten sisäilmaongelmien puuttuminen ja korjaaminen maksaa itsensä takaisin 3-5 vuodessa. Se ei ole siis kulu, vaan se on investointi. Se ei ole pelkkää miinusta, vaan sieltä tulee paljon paljon plussaa, saadaan rakennukset kuntoon ja saadaan ihmiset terveiksi, kun se tehdään ajoissa. Ja sitten tosiaan tästä asiasta on olemassa paitsi näitä väitöskirjoja, niin myöskin kansantajuisia oppikirjoja ja muuta kirjallista materiaalia olemassa. Tämä Sari Timosen ja tämän Jari Valkasen kirja Sieltä biologia on aivan loistavaa luettavaa ainakin näin asian vihkiytyneelle ja varmaan ei-biologitkin löytää sieltä paljon hauskaa näkökulmaa. Saanko esittää tarkentavan kysymyksen vielä? Tässä minulla meni vähän ohi tämä reumasairauksien riski 10-kertaistuu. Kerrotko muutama sana siitä?
Meillä on tämmöisiä rakennuksia, missä on vakavat kosteus- ja homevaurio-ongelmat ollut pitkään ja siellä sitten on löytynyt näitä reumasairauksien hyvästymiä ja siitä on tehty työtaviston iso tutkimus ja seurantatutkimus ja tuota, on julkaistu tietoa sekä suomeksi että englanniksi. Siinä on tämmöinen altistumisympäristönä on näitä toksiinituottajia, homeita ja tuota, autoimmunisairaudet on tämmöinen immunologisen puolustuksen ylireagointi tavallaan, jossa yhden palikan kaatuminen johtaa toisen palikan kaatumiseen ja sitten sairausprosessi lähtee viettämään ikään kuin omaa elämäänsä. Siellä on muitakin autoimmunisairauksia kuin reumaa. On silmäsairauksista virittiä ja on kilpirauhassairauksia, on kuljetuksellisia ja suolistosairauksia ja monenlaisia sairausten hyvästymiä, joiden jäljillä ollaan ja siitä on kyllä ulkomaita samansuuntaista tutkimustietoa on olemassa. 10-kertainen riski sairastua. Ja niitä valitettavasti löytyy myöskin lapsilta näitä reumoja ja muita sairauksia. Ei ihan yhtä suuren määrin kuin aikaisemmin. Se on nopeampi ja tarkempi kuin esimerkiksi ilmamittaus. Jos me mittaamme elävien mikrobien pitoisuuksia sisäilmasta, niin se on hukkaan tehtyä rahaa. Eli se koko prosessi pitää viedä tavallaan uudelle tasolle, eli tämmöiseen systemaattiseen riskinarviointiin. Ja sitä ei hirveän moni taho tässä valtakunnassa osaa, enkä nyt ota esille mitään nimiä. Mutta tämä on niinku tyypillinen, minulla meni varmaan 15 vuotta ymmärtää se, että koko prosessi on enemmän tämmöinen, sanotaan, kommunikaatio-ongelma. Et kaikki niinku katsoo sitä vähän niin kuin side silmillä sitä elefanttia, eli riippuen siitä, mihin kohtaan sitä ongelmaa osuu, niin tavallaan lähtee puhumaan vain siitä yhdestä yksityiskohdasta. Yksi katsoo elefantin korvaa ja toinen vetää hännästä ja katsoo, mitä jännää sieltä tulee, jos vedän tästä hanikasta. Eli sitä ei valitettavasti edelleen se keskustelu on monilta osin täysin epäasiallista ja henkilöön menevää. Ja siinä niin kuin jauhaantuu sitten rattaisiin se potilaspoloinen, joka yrittää saada itselleen apua ja sitten saa likavedet silmilleen tavallaan, että hänestä tehdään se hankala. Hän on se ongelma, ei se rakennus tai ei se ongelma, kun ei osata riskikommunikaatiota eikä osata riskin arviointia. Ja vaikka se, niin kuin minä olen täysin professori Reijolan kanssa samaa mieltä siinä asiassa, että se sisäilmaryhmä on hyvä olemassa, mutta jos se ei se toimi ja jos siellä ei osata sitä riskinarvion prosessia, niin se sisäilmaryhmän olemassaolo ei sinänsä ole lopullinen avain ja ratkaisu siihen, vaan se, että ylipäätään ihmiset kuuntelisi toinen toisiaan siellä työpaikan tasolla ja tutkijan tasolla ja joka paikassa, että me opimme toisiltaan, me tehdään systemaattisesti riskinarviointi ja on tietysti tilanteita, että meillä on 2000 henkilön työpaikka, jossa sitten vielä muutama oireilee, niin ei tietenkään ole järkevää sitten enää kokonaan myllätä ja jatkaa sitä korjaamista ja korjaamisen perään vain sen takia, että siellä 5 oireilee, vaan sitten niille 5 pitää työterveyshuollon keinoin keksiä joku muu ratkaisu, etätyö tai tämmöinen jollakin vehkellä erityispuhdistettu huone, jossa ne pystyy olemaan, koska se on sitten taas niinku heidän sen 5 ihmisen osalta niinku halvin, järkevä ja turvallinen ratkaisu, jossa ne 995 muuta jo voivat hyvin. Eli tämmöinen niinku, ei mustavalkoinen, vaan että haetaan sitten joustavia nyansseja tähän keskusteluun ja kokonaisvaltainen ratkaisu, mutta se, että se koko asian vieminen sille riskinarvioinnin tasolle, josta on toki oppikirjoja suomen kielelle jo olemassa, niin sitä en oikein nähnyt semmoisia harjoituksia, missä se olisi prosessina viety niin kunniakkaaseen loppuun saakka. Kun se petrimaljalla näkyvä tavara on vain 1% siitä mössöstä, mitä me hengitämme. Eli se koko keskustelu siitä, että minkä niminen mikrobi ja mitä toksiinia se tuottaa, sekin on hyvä ja tärkeä, mutta se on tiedettä. Ja sitten se käytännön tasolle vietynä, niin meidän pitäisi tunnistaa ne todelliset riskityöpaikat, todellinen paikka, huone huoneelta siinä rakennuksessa, että missä ne oireilevat kistot. Ja sitten kohdistetaan ne oikeat toimenpiteet siellä. Tehdään se juuri sillä keinoin, että tässä on pölynhallinta kuvattu kaikki oikein. Ja ne 5 oireilevaa potilasparkaa, ne pitää tutkia kunnolla ja hyvin, ja työterveyshuollon keinoin keksiä heille yksilinjan ratkaisu.
niinhän me menetellään kaikessa muussakin, jos on selkäkipu tai, tai paha migreeni tai, tai hirvittävä ihottuma tai mikä tahansa, me keksimme heille yksilöllisiä ratkaisuja. Mutta se täytyy vain se viisaus, mitä on olemassa, niin viedä sinne käytännön työhön ilman, että rupeamme toisiaan syyttelemään ja sanomaan, että kuka on oikeassa ja kuka väärässä ja kuka on hankala ihminen. Minä voin kertoa, miten ministeriö tekee rajaa. Siis se on tämä vanha. Se tehdään siis näin. Mä olen kysynyt siellä herra insinööri, diplomi insinööri, joka oli esimies. Kysyin, miten on saatu aikaan raja-arvo sädesienille 10 CFU:ta per kuutio. Hän sanoi, että no, johonkinhan se raja-arvo piti laittaa. Että oikeasti se pitää olla 0, mutta kun sitä ei voinut laittaa raja-arvoksi. Ei siihen ole mitään tieteellistä, se on jonkun arvaus. Ja se on häpeä myöntää. Minä luulen, että jos minä kerron sen, varmaan rikon vaitiolla velvollisuutta ja ammutaan aamukoitteessa, mutta ei se mitään. Siis se on puhdas arvaus viranomaistaholta, joka ei perustu mihinkään tieteelliseen tutkimukseen. Sädesieniä ei tulisi olla yhtään kappaletta kaupunkilaisrakennuksessa. Ne kuuluu navettaan, talliin, kanalaan ja mahdollisesti sitten sen haalarin mukana kulkeutuu navetasta sisälle. Maatalon päärakennuksessa niitä saattaa olla ilman, että siellä on kosteusvaurio. Mutta muuten ne on maataloustyöympäristön mikrobeja. Ihan siinä, kun tietyt homeet, jotka kuuluu pellolle, fusarium ja aspergillus, versikolor ja niin edelleen. Stakyvaltukset ei kuulu sisäilmaympäristöön. Jos te olette lukenut sitä mun kirjaa, voin minä kaivaa sen tuolta webuskeella, aletaan sen kiertämään vielä. Minä olen ehdottanut raja-arvoksi tietyille pahimmille mikrobeille 0. Kukaan ei ole reagoinut siihen sanallakaan viranomaistaholta eikä näistä tutkimuslaitoksista. Kukaan ei ole sanonut, että minä olen väärässä. Ne eivät ole sanoneet mitään. Ja myöskin näistä tutkimusväitöskirjoista, mitä kouluympäristössä on tehty, niin siellä ongelmarakennusten sisäilmatasot ovat 10-20 CFU:n luokkaa ja terveessä rakennuksessa ne ovat 0-5. Kukaan ei ole uskaltanut sitä ehdottaa raja-arvoksi, kun se on se oikea taso, missä liikutaan. On pantu raja-arvoksi 50 ja asuntoihin 100, kun se oli aikaisemmin 500. Ei sekään, se on viranomaisen arvaus. Ja tämä on se, mikä on hankalaa, koska sit kun Amerikassa luetaan, mitä suomalaiset kirjoittaa, niin ne on siellä jo ihan tukkapystyssä, koska heillä suurin osa rakennuksista sen jälkeen ylittää ne ohjaavat. Ja lämpimässä ilmastossa, kun on kesä ja kosteita ja on ilman näitä jäähdytysjärjestelmiä, niin ei siitä ilmastosta johtuen koskaan pääse niin alas kuin meillä Pohjolassa päästään silloin, kun se rakennus on kunnossa. Ja kun on orgaanisesta pölystä kysymys, niin on kansainvälisissä kokouksissa aina todettu, että turvallisia raja-arvoja ei voida asettaa siksi, että myöskin niillä matalilla tasoilla on terveydellistä merkitystä. Mutta sitä ei uskalleta ihan oikeasti sanoa ääneen. Ja sitä, joka uskaltaa sanoa, niin se sitten sanotaan, että se on hankala ihminen ja se on hysteerikko ja niin edelleen. Niin minut on nyt sitten professori Salkinen ja se olisin kanssa ilmeisesti pantu samaan pärekoriin sitten odottamaan vielä. Meillä oli tuolla Pohjois-Karjalassa yksi päiväkoti, jota oli sillä keinoin korjattu ja siellä sekä paitsi Porstuassa haisi home, että myöskin vastaanen arvot nousivat, kun se kunnan isäntä ei mitenkään uskonut, että siellä se ongelma jatkuu, kun se oli tiivistetty kaiken taiteen sääntöjen mukaan. Vastaanen nousi, oireet lisääntyi päivältä vuosi vuodelta ja sieltä tuli sitten 5 homeelle allergisoitunutta lasta, jolla on pysyvä terveys. Et uskon asioita tai ei, mutta sitä varten me tarvitaan nyt vastaaneita, että sitten kun tähän en usko inttämiseen juututaan, niin pitää olla myöskin niitä objektiivisia mittaustuloksia. Mutta meidän niin kuin altistumisen mittaaminen on ongelmallista sen takia, jos me katsotaan vain niitä elinkykyisiä itiöitä, jotka maljalla kasvaa, niin on vain 1-10% siitä mikrobimassasta, mitä siellä on, koska ne useimmat eivät ole elinkykyisiä. Se on se ongelma. Niitä kuolleita ei katso kukaan, kaikki katsoo niitä eläviä, jos ne jollekin tempulla tai tekniikalla tai kemikaalilla tapettu, niin sitten sieltä ei löydy mitään, mutta altistuminen silti jatkuu. Näistä kutsareista niin on hirveän vähän tutkimustietoa olemassa. Näistä eri korjausmenetelmistä on aika vähän tutkittua tietoa. Ne, mitkä
oli sieltä näistä Meklinin ja Lignellin ja tuota Urakiven ja Immosen väitöskirjoista, niin ne on semmoisia kouluja, jotka on korjattu aivan muille myöten. Et sieltä on niin kuin revitty, purettu kaikki pois, kantavat rakenteet jätettiin jäljille, harjattiin, pinnattiin, puhdistettiin mekaanisesti ja sitten rakennettiin siihen niin kuin uudet rakenteet. Siitä tiedettiin, että siitä tuli hyvä. Niitä lapsia seurattiin, niitä katsottiin homevasta-aineet, juoksutettiin, juoksurintukset tehtiin, spirometriat ja Johanna Immosen väitöskirja osoitti, että sen perusteellisen korjaamisen jälkeen uusia astmatapauksia ei enää syntynyt eikä tullut uusia homeallergioita. No samaan aikaan tehtiin toisessa vähän köyhemmässä kunnassa osittainen korjaus, todettiin, että oireet eivät alene ja tuota, nimenomaan terveimpiä olivat ne uudet ykkösluokat ja sairaampia olivat ne kutosluokkalaiset, jotka olivat siellä pisimpään olleet. Eli sen altistumisajan ja tämän olosuhteen välillä on lineaarinen yhteys. Kun normaalisti lasten terveys kohenee, mitä vanhemmaksi ne tulevat, niin lapsen terveydentila kohenee. Mutta näistä homekouluista tapahtuu toisinpäin. Ja sitten näistä tiivistyskorjauksista, niin Vahasen toimiston uskaltaa nyt tässä yhteydessä mainita, koska siellä on nyt tämmöinen iso tiivistyskorjausseminaarisarja ja yksi ihminen tekee siitä nyt opinnäytetyötään, että et mikä on tämän niin kuin tiivistyskorjaamisen sen konseptin status niin kuin myöskin viranomaisen silmin katsottuna. Ja siitä oli meillä jo 90-luvulla Kansanterveyslaitos ja Vahanen teki tämmöisiä yhteisharjoituksia eräissä Helsingin ja Uudenmaan kuntien, pienten kaupunkien kouluissa. Ja sieltä ainakin nyt yhden rakennuksen tiedän, nyt en ole varmaankaan kaikkia niitä seurannut, mutta yksi, joka silloin tiivistyskorjattiin 90-luvun lopulla, niin ongelmat sitten uusiutuivat niin, että se kohde on tänä päivänä purettu. Mutta meillä ei ole niin kuin terveysmittareita suuresta määrästä näistä eri menetelmillä korjatuista tai puhdistuista tai desinfektoiduista. Me voidaan sanoa, mikä on se turvallinen aikaikkuna. Onko se puoli vuotta, kaksi vuotta, mutta ainakaan se ei ole 10 vuotta. Eli tässä koulussa, joka sitten jouduttiin purkamaan pois, niin siinä oli aika ero siihen purkupäätökseen sitten 10 vuotta. Mutta tosiaan, jos kunnassa päätetään siitä, että voiko se koulu tai päiväkoti jatkaa tässä vauriokiinteistössä ensi kesään asti ja sitten tehdään jotakin. Tai voiko se koulu odottaa 3 vuotta, jolloin tulee sitten ehkä rahaa jostakin niin paljon, että saadaan se uusi koulurakennus. Niin tämän tyyppisissä rakenteissa niin minun paras arvaus tällä hetkellä on se, että se tiivistyskorjaus yhdistettynä hyvään tasapainossa olevaan ilmanvaihtoon ja mahdollisesti vielä tähän putsariratkaisuun voisi tuoda niin kuin kustannustehokkaimman myöskin terveyden kannalta turvallisen ratkaisun. Ja tämmöistä, joissa nämä olisi yhdistetty, niin semmoisia kohteita en nyt tiedä yhtään. Mutta toi asiakaslista, jonka tuota Jaakko tuossa näytti, niin, tai Simoko se nyt oli, en muista, mutta se mikä on niin kuin tämän firman asiakasluettelo on kyllä ikävä sanoa, niin aika paljon tuttuja minulla on myöskin niillä paikkakunnilla. Eli tämä ehkä kuntaliitto voisi tässä olla jonkunlainen niin kuin kokoava voima sillä tavalla, että löytyisi yhteinen tahtotila sille, että yhdistetään voimat, tehdään rakennusteknisiä ratkaisuja, ilmanvaihtoratkaisuja, puhdistamista ja kouluterveydenhuolto, työterveyshuolto tai ihan mikä tahansa tutkimustalo sitten tulee katsomaan, että se on ihmisten kannalta hyvä ja toimiva ratkaisu. Ja tällä niin kuin yhteisellä kommunikaatiolla, ei syyttelyllä, ei vähättelyllä, eikä niin kuin tämmöisillä rehmakkailla, kulmikkailla sanoilla, joihin itsekin syyllistyy myötä kyllä ja pyydän anteeksi, mutta se on temperamentti, mikä on niin. Mutta että yhteistyöhön minä edelleen uskon kaikkien näiden 25 vuoden sotaveteraanikokemusten jälkeen. Ja sen takia me olemme täällä koulut